Niin, meidän yhdistys on pyöräilyyn liittyvä yhdistys alun perin ollut, mutta nythän se on sitten laajentunut hyvin monelle yleishyödylliseen alalle, muun muassa työllistämiseen. Ja meitä on siitä se ihmeinen tämä yhdistys, että me ei oikeasti haluta tehdä hyvää itsellemme, vaan halutaan nimenomaan, että ympäristöllä voisi hyvin, että ihmiset liikkuisivat, ihmiset pääsivät töihin ja sitä kautta saisivat valmiiksi ja sitten elämän monillekin aloille. Tämmöistä me tehdään. Mehän olemme yleishyödyllinen yhdistys ja haluamme, että ihmisillä olisi hyvä olla ja he pääsivät töihin. Ja ehkä on liian iso kynnys niin mennä tuonne, aina tuonne työkkäriin tai mikä se nyt onkaan se paikka, mistä niitä voi näitä opiskella tai tutustua tähän toimintaan, niin miksi ei me? Hakemusten tekemistä, CV:tä ja muita asioita, mitä nyt tarvitaan siellä. Ja totta kai myös sitä työhaastattelua voidaan jopa suorittaa. Meillähän on semmoinen systeemi, että meillä on tuolla kumppanuusyrityksiä, joissa sitten järjestetään tämmöisiä työhaastatteluja ihan meidän tarpeita varten.